niin sitten mennään tästä vielä vähän vanhoilla keltaisilla, mutta lähdetään tästä klassikalta kaupungille päin ja otetaan tuossa vähän videokuvaa, että miten se näkyy tuonne ikkunasta ulos, eli valotus on nytten, oliko se -2 sillä lailla, että saadaanko me tuolta liikenteestä niin selkeää kuvaa. Tää on vähän tummahko tämä, ehkä tämä ohjaamo. Mutta nyt pitäisi saada selvää sitten edessä olevassa liikenteestä ja pystyä sitten myös hotspottaamaan tuonne noita liikennemerkkejä. Ja erittäin tietysti haasteellinen kuvausilma on, että on äärimmäisen aurinkoista tuolla ulkona ja sisällä on sitten varsinkin takana pimeää, mutta että ehkä nämä ohjaimet on tärkeää, että näkee, että milloin käsi menee vaihde kepille ja niin poispäin. Ja mennään vielä tästä muutama risteys tuonne läpi ja sitten sammutetaan tämä video kaiken kaikkiaan. Ja sieltä aurinko paistaa tosi kirkkaasti, näyttää vähän häiritsevän. Tämä on tuo aurinkolippa siihen. Käännetään tästä oikealle. Nekin meni vielä vähän vanhoilla vihreillä. Ja nyt ollaankin jo sitten perillä tässä. Virastolle käännytään ja sitten vasta sammutellaan nuo tallennukset. Tällä kertaa tämä Samsungin 360-kamera on tuossa ihan olkapäällä jalalla ja se siinä pysyy, kunhan ei kiihdyttele eikä jarruttele, mutta siihenkin voisi tietysti virittää omanlaisen kiinnityksensä. No niin, ja sitten tullaan tämmöiseen tummaan paikkaan perille. Katsotaan miltä tämä näyttää sitten tämä tallenne.